Mitäs me tarvitaankaan tähän päivittämiseen? Tällä tarvitaan cookingpotti, se meillä on. Sitten me tarvitaan vehnää ja mylly. Mutta ajattelin tässä vähän, että muokataan tätä meidän leiriä ensin ja sen jälkeen lähdetään luolia tutkimaan. Tervetuloa, tervetuloa. Tosiaan, ei olla vielä käyty luolia tutkimassa, vaikka meillä on tullut tasoja aika hyvin. Tällä hetkellä mehän ollaan jopa tasolla 20. Ollaan saatu tutoriali tehtyä periaatteessa, eli se ihan ensimmäinen tornipomokin päihitettyä. Mutta luolat on jäänyt ihan täysin nollille. Me ollaan löydetty kuitenkin luolastoja. Tuolla ainakin yksi luola. Sitten meillä on tässä toisen leirin vieressä on yksi luola. Samoin tämän ensimmäisen tornipomon vieressä on myöskin yksi luola tuossa. Luolat oli siitä jänniä, että ne syntyy samoille paikoille, mutta ne ei aina välttämättä ole siellä. Eli ne saattaa olla, tai sitten saattaa olla olematta. Sen kun käy, niin sitten se taisi hävitä. Ja siinä oli semmoinen aikaraja, milloin se aina, missä ajassa se pitää käydä myöskin. Mutta ensin lähdetään muokkaamaan tätä meidän leiriä. Otetaan täältä farmi pois. Täällä itse ihan älyttömän hyvin on tämä viksy kerännyt tavaraa. Täällähän on 34 palloa, 78 kolikkoa, 9 nuolta, mutta palloja meillä alkaa olla jo, vaikka ei olla niitä edes itse tehty. Farmi pois, onneksi siitä saa kaikki resurssit kuitenkin. Ja tähän viereen otetaan toi murskaini myös sitä pois, jotta me saadaan rakennettua meille tähän. Mahtaisikohan tähän 2 kappaletta näitä? Nämä on muuten ihan älyttömän isoja nämä vehnä. Farmit. Ei kun niin epä meille riitä, koska tää vaatii 3 siementä ja meillä oli 5 siementä. Niin, okei, hyvä. Mutta me saadaan kuitenkin istutettua tuohon. Jes, siirretään se farmi tänne päin. Tuohon meillä mahtuu tää farmi. Siihen tulee kivasti tommonen puukin tonne keskelle vähän niinku maisemoittamaan sitä farmia. Mitäs me muuta tarvittiin? Äskenhän me tää katsottiin. Ani mylly. Tehän se ja sitten se murskain. Itse asiassa se murskain olisi voinut ollakin tuossa, ellei me tehdä sitten. No tuo tänne reunalle, tänne ne mahtuu. Laitetaan ne sinne. Todennäköisesti siihen sitten pääsee hyvin noin meidän kaveritkin menemään. Siihen murskain ja viereen mylly. Noin, sinne ne pääsee. Mitähän tää viksi oikein täällä tekee? Se ei oikein varmaan tiedä. Eikö no nyt se tietää, se on menossa sinne laiduntamaan. Hyvä. Ja tänne tulee porukka tekemään näitä. Hienoa. Onkos meillä tässä? Whole seed. Planting. Toivottavasti ne totakin rupeis sitten istuttamaan. Tuollakin vaatii tietysti istutusta, niin joo, katsotaan, että ne rupee istuttamaan. Varmistetaan se vielä. Nyt on valmis. Entäs tämä murskain? No sillä nyt ei tässä tapauksessa merkitystä ole. Nyt me päästään kehittämään meidän leiriä seuraavalle tasolle. Weapon workbench. Ai, yes! Hei, nyt me saadaan kohta ruveta tekemään aseita. Mistäs se muuta hei löytyy? Teknologioista? Tuosta. Tarvii vähän nauloja ja kupari, harkkoja. Me saadaan myös sementti. Veikkaisin, että sitä myös tarvitaan. Pitäis vähän katsoa, että mihin sitä menee, mutta no ei oteta vielä. Ja tuolta gigapalloja, hyvä. Sitten me pystyttäis jalostamaan myös näitä meidän kaverita. Otetaan se, tehdään se sitten vähän myöhemmin. Tuolta parempaa kylmän sieto harniskaa päälle. Todennäköisesti tuo lämpimän sietoharniskakin on hyvä ottaa. Tarvitaanko me muuta? Ui, näitä mutta ei olla he tehty yhtään. Tehdään muuten tämmönen, niin meidän ei tarvi itse syödä sitten. Käydään toi tekemässä. Kattiva tekemään meille ruokapussukkaa. Toivottavasti se sen tekee loppuun. Ui, huhu. Näköjään vähän vahingossa mentiin tuohon tuleenkin. Otin täältä ovet pois, että näillä kavereilla olisi helpompi kulkea täällä ympäriinsä. Ja pari munaa on täällä myöskin. Otetaan nämä auki. Ensimmäinen Galeclaw ja toinen. Siitäkin tuli Galeclaw. Oho, niitä on jo 3. Yhden aikaisemminkin sain jo näistä. Laitetaan sinne uudet munat vielä tulemaan. Täältä saadaan laittu toiselta puolelta tämmönen perusmuna ja toisellekin ihan perusmuna. Mitä se sanoo? Seems very comfortable. Yes, hyvä. Ne 5 minuuttia vaan menee. Mitäs toi Galeclaw oikein teki? Katsotaan se vielä. Todennäköisesti joku lentävä. Tuolla. Siellä. While in team can be summoned and used instead of glider. Ai niin sillä. Joo, eli tämä sais. Toi voisi olla kyllä ihan hyvä ottaa mukaan. Allows you to fire gun while gliding with this pal. Nimenomaan. Tuo voisi ollakin hyvä. Katsotaan mitä taitoja niillä olikaan. Täältä meille löytyy. Kaikki on levelillä 1. Musclehead. Mitä sä sanot? Attack 30. Tuo voisi ollakin.
tähän vähän hyökkäysnopeutta paremmaksi. Entäs sitten täällä? Sanity drops 15% nopeammin ja täällä on aggressiivinen hyökkäys 10, defensi, puolustus miinus 10. Otetaan toi meille kaveriksi. Sehän me voidaan ottaa ton Selareen tilalle itse asiassa. Taidaan kehitettyä sitäkin. Todennäköisesti aika nopeasti kehittyy, kun on kuitenkin tasolla 1. Täällähän on muuten jo vehnätkin valmiina. Kohta tulee ensimmäiset vehnät. Mitäs tämä mylly nyt oikein halusikaan? Täältä saa jauhoja. Mutta mihinkäs me tarvitaan jauhoja? Teknologioista? Ei täällä, ei suoranaisesti näy. Mutta sehän on täällä... nyt ne kulettaa noita jauhoja jo heti ensimmäisenä. Mutta tänne mennään tänne kokkausasemalle. Ja ei tuosta tuolinäköjen käytössä. Mennään sitten tähän tuleelle. Tässä on todennäköisesti samoja tänne. Täällä. Katsotaan, tarvisiko tänne jonnekin jauhoja. Vai onko nämä vaan tuonne leipään? Siihen tarvitsee suoraan jauhoja. Sehän oli muuten itse asiassa aika hyvää ruokaa. Ja yksi jauho, niin saadaan yksi leipä. Sehän olisi aika hyvä. Voitais laittaa Voitais laittaa sieltä... Niin joo, tähän vaatii sitten 3 vehnää. Niin se on sinänsä kohtalaisen kallista kuitenkin rakentaa tuota jauhoja. Mites meille tuli... Tuliko meille tuosta yhtään siementä? Onko täällä siemeniä? Täällä on vaan ne vehnät. Mutta onko meillä yhtäs siemeniä sitten? Ei näytä kyllä täällä oleva. Ai niin! Tätä on muutettu muuten pikkusen siten, että vaikka nämä kaverit ei olisikaan siellä oikealla paikalla tai sen oikean paikan vieressä, niin silti ne suorittaa sitä toimenpidettä. Tää on hyvä. Et ne ei jää niin helposti sitten jumiin, koska tässä nimittäin on jäänyt todella helposti jumiin. Mistäs me saadaan muuten hei tehtyä? Jos me tästä laitetaan, niin kyllä me ruvetaan heittelemään niitä siemeniä. Mutta missä paljon meillä on niitä siemeniä? Meillä pari ainakin on. No pitää tarkistaa se. Hei, mehän itse asiassa nähdään se siitä, että ruvetaan täällä tekemään sitä food. Ja tänne. Wheat seeds 2/3. Eli sitä ei yhtä ylimääräistä ainakaan saanut. Marjojen siemeniä kyllä sai aina siitä, kun otettiin ne marjat ylös. Ja täälläkin niitä marjojen siemeniä... kuitenkin on tullut, ne on tullut näistä marjoista suoraan. Toivottavasti niitä tulisi tuostakin. Sitten tuli muuten tajuttua se, että oli tarkoitus lennellä sillä uudella kaverilla, tällä Gale Clawlla, mutta mehän tarvitaan siihen hanskat. Ja niitä saadaan vasta levelillä 23, niin ei me pystytä sitä oikein ottamaan. Voitais me ottaa se sen takia, että voitais kehittää. Nyt, nytkin tullut jo levelille 7, aika hyvää. Otetaan sittenkin takaisin se... Selarei ton tilalle, johon meillä löytyy hanskat, ja sillä me pystytään sitten... miten sinä oot sinne hypännyt? No tuo voi olla vähän ongelmallinen. Ehkä se pitää ottaa sitten pois ja laittaa takaisin, nyt se ainakin... Toivottavasti teiltä ei nyt jäänyt mitään. No nyt se ainakin toimii se pengulette. Meidän ruokapussukka on valmiina, samoin meillä on naulat valmiina. Nyt me itse asiassa pystytään tekemään myös tuo asetyöpöytä. Laitetaan se esimerkiksi... Me voitais laittaa se tähän pihalle. Koska siihen on tosi helppo tulla ja todennäköisesti sitä tarvitaan aika paljon. Mutta... Niin, no joo, tuo kun tulee valmiiksi, me saadaan meidän leirin tasoa taas kasvatettua. Ja sitten tarkastellaan, että mitä siitä asetyöpöydästä oikein hyötyä on. Leirin kasvatus seuraavalle tasolle. Uusahan pitää olla parempia kaveripetejä. Ja sitten, no tääkin on aika helppo itse asiassa. Parempia petejä vaan tänne. Ja 2 kaveria lisää. Nehän me voitais itse asiassa laittaa suoraan. Me tarvitaan niille tietysti 1 peti vielä, mutta se ei ole paha. Mitä me tänne halutaan? Meillä ei täällä suoranaisesti ole niinku sellaista, mikä olisi niinku mahdollisimman paras, mutta otetaan 1 tämmönen, jolla saadaan sitten kiveä enemmän ja toinen, joka työskentelee myös yöllä ja kuljettaa tätä tavaraa, koska tätä tavaraa näköjään tuntuu jäävän tänne ympäristöön aika paljon, niin hän kuljettelee sitten sitä tavaraa kuitenkin. Ja tehdään 1 peti vielä lisää. Ei ku... Itse asiassa meillä oli jo noin kaikki 12/12. Meillä on normi petimäärä tai tarvittava petimäärä, mutta tulee vähän nyt ainakin 1 lisää. Sitten se työpöytä. Mitäs täällä on?
Täältä saa näitä samoja aseita, mutta todennäköisesti täältä saa tehtyä sitten vähän näitä parempia. Oliko meillä täällä teknologiassa milloin saatavilla? Täällä on siis metallinen keihäs. Tuokin voisi olla, mikä otetaan meille, ei muuhun riitäkään varaa. Mutta sitä voisi kokeilla, millainen se on. Tuolla tulee musketti. Ujui, sinne tarvitaan tuota high quality pile oil, jota meillä on yksi kappale. Ja siitähän me viime kerralla me saatiin hetkinen, kuka se olikaan, mistä sitä sai. Tässä, Green Tail, täältä sai ainakin high quality pile oil. Tässä katsoa, että onko näillä muillakin vielä. Ei ole muilla. Tässä katsoin kaikki nämä läpi, mutta kellään muulla ei ollut, kun Green Tailillä oli, mistä saatiin. Ehkä sitä voi ostaa myös. Sekin voi olla tietysti mahdollista. Mutta pystytäänkö me tekemään sitten se metalli? Ei, me tarvitaan lisää metallia. Hei, täällä on munat tullut. Otetaan nämä munatkin vielä talteen. Ensimmäinen melpaka. Okei, sellainen meillä jo oli. Ja toisesta sieltä Gale Claw. Noista perusmunista näyttää tulevan aika samoja kavereita. Laitetaan sinne taas perus ja tommonen elektrinen muna. Sähkömuna toinen. Noi. Nukutaan sitten yö yli ja sen jälkeen lähdetään sinne luolastoon. Hei vau, täällähän on punainen arkku. Lähin kiertämään täältä, mistä me saadaan kartta? Lähin kiertämään täältä niinku vasemmalta rannalta sitten tuonne päin. Täältä välistä löytyy punainen arkku, josta saadaan Tundra Outfit-skemaat. Hei, täältä varmaan löytyy parempaa. On, tämä on uncommon, eli se on parempaa asua sitten. Täältäkin me päästään hyvin menemään, kun kierretään vähän se. Ja noita avaimia, niitä löytyy joiltakin kavereilta myös, jotka tiputtaa niitä. Esimerkiksi katsotaan, kuka sieltä tiputtaa sellaista avainta. Nämä, leasepankit. Esimerkiksi täällä tiputtaa kupari ja hopea avaimia. Tiputaan alas, huhuhu. Just viime hetkellä otetaan tuo selarei kiinni. Hei, täällähän on vielä tämä luola. Hyvä. Pallokin löytyy siitä. Ja minkäs levelinen tämä olikaan? 255. Aika pitkään. Kuitenkin toi on minuutteja. Kun level 13, niin sehän on, kyllä mennään 122 tuntia, 244 tuntia, eli yli 4 tuntia on, mitä meille täällä löytyy. Voidaanko me täällä matkustaa meidän? Voidaan. Siletillä voidaan matkustaa täällä, niin ei tarvitse sitten mennä pelkästään jaloin. Tää vaikutti, tai todennäköisesti saattaa olla aika helppo luola, kun tää oli level 7. Pystyykö näitä muuten ottamaan mitään? Ei. Onko nämä jotain? Ei ole nämä mitään, mitä voi ottaa. Sieltä löytyy käyhän siletti vaan päälle. Hei, pitäisikö meidän laittaa se, että Ei keretty, että se olisi aggressiivinen. Aggressiivinen. Command aggressiivinen. No niin, hyvä. Nyt on aggressiivinen. Melkein saadaan yhdellä iskulla sitten hengiltä näitä. Täältähän tiputtaa näköjään palloja. Näitäkin me voitais kyllä ottaa kiinni, mutta ehkä vähän turhaa ottaa näitä kiinni. Onko täällä jotain? Täällä on jotain, mitä pystyy sitten kaivamaan. Katsotaanhan, mitä tätä löytyy. Tää on ihan vaan pelkkää kupari, malmia. Sitten täältä löytyy isoja tämmösiä paldium fragmentteja. Niitä aineskin. Pääsikö täältä eteenpäin, kun täältä me varmaan tultiin. Kyllä. Puddler! Hetkinen. Otahan ensimmäiset iskut niihin. Paljonhan näihin pitää tehdä. Ui, takaisin. Kokeillahan. Hei. Tuosta heitti pallon. Ui, miksi meille tuli tuo selarei tonne? Hei, tulehan pois. Älä tapaa niitä. Vahrat napit. Vähän meni sekaisin. No toivottavasti niitä fuddlereita tulee vielä myöhemmin jatkossakin tähän. Pieni hetki on siitä, kun viimeksi on taas tätä pelannut. Tuolta löytyy, sieltä löytyy fuddler. Otetaan hänet kiinni. Katsotaan, miten paljon tehdään vahinkoa tällä. Ui, hyvä. Ei ihan pistetty matalaksi kerrasta. 67%. Voisi olla hyvät mahdollisuudet ottaa kiinni. Hienoa. Motivation leader. Hyvä. Katsotaan, mitä hänestä on hyötyä. Huolta. Maatyypin kaveri auttaa rakentamisessa, kuljetuksessa ja louhimisessa. Aika hyvä. Ei, louhinta oli tosin vaan ykköstaso. Mitä sinä olet? Oletko sinäkin kanssa? Rikkiä. Hei, hyvä. Tää on uutta. Tätä ehkä voitais ottaa. Meillä on kyllä
vielä nähty, että mihin tätä tarvii, mutta vois olla johonkin ammuksi esimerkiksi, vois tarvita rikkiä. Siihen vois olla, otetaan 40, niin on meillä semmonen pikkunen varaa ravinto sitten sitä rikkiä taustalla. Mihinkä suuntaan? Käydään katsoa tänne. Tarviko tästä otettu jotain kukkia? Ei saada. Tämähän näyttää kivalta. Huumal valonsateet tulee tänne mukavasti. Tuolta päästään eteenpäin. Vähän on nälkä. Syödään pikkusen. Onneksi ei meillä on tämä sileetti täällä. Niin sileetillä me voidaan hyvin mennä tuossa veden päällä. Tää on tämmönen vesikaveri. Seuraavat. Me ei tarvita syndikeittejä näitä. Ei tarvita ottaa näitäkään kiinni. Kolikoita saa aika hyvin näköjään. Arkku. Otetaan semmonen ylös. Ammuksia tai nuolia. Kolikoita. Kaverien sieluja. Ei mitään erikoista, minkä Fuddler. Näitäkin tietysti vois 10 kerätä. Nää tiputti nahkaa. Sitä me tarvitaan muuten siihen, että me tehtäis esimerkiksi tämä parempi Tundra Outfit. Tähän todennäköisesti tohon tarvitsis nahkaa. Nuihin, jotka ei ole niitä perusreseptejä, niin niihin tarvitsee monesti sitten niitä tulppia, niitä ancient partseja. Ja niitä sai, kun saa bosseja alas, tai sitten täältäkin, mutta ehkä saattaa saada näitten, jos täällä on joku loppubossi. Onko nää syntynyt takaas tähän? Hetkinen, eikö mä täältä tullut, niin nää on syntynyt takaisin. Näin nopeasti, kun ne syntyy takaisin. On kyllä aika tosi nopee. Ehkä vähän liiankin nopeasti, jos nyt jo syntyy takaisin. No, eikö seuraavaa. No, on siinä tietysti se, että varsinkin tämmössä helpommissa luolissa, niin kolikoita ainakin tulee nopeasti. Täällä. Kattiva. 11. En välttämättä haluaisi kattiva. Hei, kokeillas muuta. Saadaanko me tätä... Onko se aina se kattiva? Mitä jos mennään poispäin? Voiko se syntyä joku toinen sinne myös? Käväs tutkii tämä muu luolasta täältä ja tullaan kohta tonne takaisin. Ei täällä ollutkaan mitään, vaikka näytti siltä, että oli tommonen oviaukko, mutta ei siinä mitään kuitenkaan. Ellei sinne pääsi jotakin ylös kiipeämään tonne. Onko siellä mitään? Me kuitenkin päästään tässä kiipeämään niin hyvin joka suuntaan, mutta ei tässä varmaan ole tämmösiä niinku salareittejä täällä. Ei ainakaan vaikuta siltä. Ei, nyt siellä on tansee, vaan oliko tää oikee paikka? Katsotaas, mennään vielä takaisin. Ja sitten tullaan kohta takas myös tänne. Tarkistetaan vielä, että täältä me tultiin. Kyllä. Ei, täällä me ei olla vielä oltu. Käydään täällä kattoo eka. Täällä on jotain kalamareja, mitä täällä on? Hetkinen. Otetaan toi, yritetään saada totakin 3%. Ei mitenkään hirveän hyvä, että sain se tuohon ovosilla 12. Ei nyt, jes. Otetaan sinut pois. Ja tehdään näihin käsiin vahinkoa. Paljon me tehdään näin. Hei nytte, hyvä. Ja toiseen, tää kyllä varmaan menehtyy tästä, jos ammutaan. Tehdään siihen mieluummin. Otetaan tuo pallo, niin se ei meitä yritä sitten lyödä käsin vahinkoa muutaman kerran. Ja sitten ei kun yritystä. Saatiin me muuten he ensimmäinen. Huligaani on sillä muuten taitona. Passiivisena kykynä. Hienoa, saatiin sekin. Saako näistä jotain? Ei kun nää vaan tämmösiä lehtiä. Mutta mikäs sinä olitkaan? Killamari. Hui, täällähän on kuljetus kakkonen ja sitten täällä on keräily. Eli kerää niistä. Mau, ollaanko me tämmönen nähty? Tää on tullut uutena. Tää on tullut näkynyt jossain täällä. Niin siis noissa taidoissa, niin näissä on silleen suomeksi vähän jos sanoo, niin esimerkiksi tuo transporting, onko se niinku keräily, niin se on enemmän kuljetusta ja keräily on sitten sitä, että otetaan niitä viljelyksiltä marjoja tai vehnää esimerkiksi. Niin saattaa mennä sekaisin, kun keräilytermiä voi käyttää ehkä vähän molemmista. Oho! Aika kivan näköinen tämäkin. Mitäs täältä löytyy perältä? Aika iso on tää luolasto kyllä. Näitä syndikeittejä näyttää oleva. Mutta mitään niinku semmoista hirveen monimutkaista täällä ei niinku ole. Nää syndikeititkin. No kyllä nämä näköjään käy kimppuun. Kun vaan tarpeeksi lähelle menee. No taas. Jospä niistä saisi sitä kolikoita. Mitään muuta täällä ei tietysti ole. Nämä vois melkein juosta läpi, että täällä... Varsinkin tämmöiset helpommat luolat, ja jos käy useamman kerran,
haluaa vaan hakea esimerkiksi tuota rikkiä, sulfuria, niin silloin vaan juosta läpi. Täältä löytyyhän täältä jotain arkkua sentään. Vaikuttaa kyllä semmoselta, että onko tää joku ansa? Saanko me tästä muuten auki tän? Saadaan. Hei, hei, hei. Sieltä löytyy avaimia ja leipää. Se leipä oli hyvää ruokaa. Pudlereita lisää. Kyllä nämä syntyy tänne takaisin. Eli nopeasti kyllä syntyy. Sen takia ei välttämättä kyllä tarvitse edes lyödä kaikkia täältä, koska uudelleen kuitenkin syntyivät. The Daydreami. Täällä on joku tiputtanut nahkaa. Tänne eteenpäinkin jotain esimerkiksi arkkuja ja muita. Käytiinkös me täällä jo? On niin paljon kaikkea pikkupaikkaa. Eikö täältä, tää on tää ihan alkupaikka. Täältä me tultiin. Hei, mikä tuossa on? Mau! Siinä on semmonen mau. Hei, vau, vau, vau. Vau, mau. Otetaan sinut takaisin ja yritetään toi mau saada. Siihen jos tehdään kerran vahinkoa. Ja ei kun se teki aika... Hetkinen. Hei, toi mau vaikuttaa kyllä siistiltä. Hei, elä siihen liikaa tee. Noin, hyvä. Ja tuo pitää saada kyllä pois. Nyt me voidaan ottaa sinut, että teet tuohon vahinkoa. Yes, mau saatiin. Hyvä, katsotaan kohta mitä se tekee. Otetaan vaan nämä syndikeetit pois pelistä, niin nyt meillä on aikaa katsoa mitä se mau tekee. Farming 1, mitä sä tiputat? Kolikoita. Gold digger. Tiputtaako tähän miten paljon niitä kolikoita? Koska nimittäin se viksykin tiputti kolikoita. Voihan me se aina testata, jos vaan muistetaan. Välillä aina saattaa jäädä jotain muistamatta. Hei, täältähän me saadaan. Ja tässä muuten ruutia. Tänne tarvitsee sitä rikkiä. Ja sinne tarvitsee näköjään myös hiiltä. Ja sitten sitä ruutia tietysti tarvitsee ammuksia. Ja ammuksia tietysti tarvitsee esimerkiksi muskettia. Hei, tässä on aika siisti. Antiikkisia työpöytäsettejäkin sieltä. Nyt tämä on niinku ensimmäinen tämmönen vähän monimutkaisempi, että me tarvitaan niinku montaa eri resurssia, että me saadaan jotain toista. Tietysti toi on aika looginen tommonen, kun tarvitaan ammuksia, niin siihen tietysti tarvitaan myös ruutia. Nyt toi on kyllä hyvä, mikä tää tekee seestä ton Dragon Burst. Se tekee niinku ympärille vahinkoa. Syödäänhän vähän se. Täällä tietysti nyt voisi syöttää myös sitä leipää, tai itselle sitä leipää, niin ei tarvitsisi niin paljon syödä. Nyt lähdetään katsoa sitten sinne, mitä siellä oli. Ensin oli kattivaa, sitten oli tanseita, ja mitä siellä nyt on. Nyt me taidettiin löytää oikea paikka. Kesti pikkusen aikaa, että minnekäs täällä piti mennä. Edelleen siellä on tansee, level 13. Lähdetään täältä pois ja katsotaan, tuleeko sinne joku toinen. Miten pitkälle meidän pitää mennä. Käydään tässä aulassa pyörähtämässä. Ja sit mennään takas. Nyt siellä on... Hei, nyt siellä on sviksy! Eli pitää käydä... Todennäköisesti tässä on joku käytävä, niin sen sillä toisessa pääsee sit tulla takaisin. Nämä viksyt, näitä vois muuta hei ottaa. Varsinkin tommosen isomman, niin sieltä sitten level 13. Lähetäs kokeilemaan. Eli siitä nyt ensimmäinen. Toivottavasti nää saatais kiinni. Hei, ne ei ole vielä huomannut. Oi. Otetaan, yritetään sitäkin saada kiinni. Meillä näitä palloja kuitenkin 173, niin... Yritetään nyt, sama se on hyvä. Ja sitten tätä isompaakin viksyä. Tää on muuten oikeasti iso. Toivottavasti ei tee liikaa vahinkoa. Nyt että se tuleenkin. Paljon sinne on todennäköisyys 3%. No voidaan me aina kokeilla sitä. Oho! No sehän tuli 3%:llakin. Hei! Ja sieltä saatiin... Tai joo, täältä saatiin nimittäin nyt niitä... tulppia. Muinaisia mekaanisia osia. Kyllä. Ja niitä me tarvitaan sitten, kun me tehdään näitä parempia reseptejä. Ja niiden korjaamisenkin tarvitsisi niitä paremman reseptin korjaamisenkin niitä tulppia. Tuleeko tänne, nyt todennäköisesti nyt kun ollaan saatu hengiltä täältä tämä loppubossi, todennäköisesti sitä ei sitten tule enää takas, mutta voidaan me kokeilla. Nyt ollaan taas tässä aulassa. Pyörähdetään tässä. Ja sit mennään takas. Ei täällä näytä ketään oleva. Eli sen saa kyllä vaihdettua. Siinä on jotkut tietyt siinä todennäköisesti on, mutta... Sitten kun se on yhden kerran lyöty, niin sitä ei saa enää uudestaan lyötyä. Mitäs meille täältä löytyy loppu? Loppuarkut, loppuluutit. High grade technical manual timantteja. Näitä voidaan myydä. Mitäs hän sanoo?
Fontaine Secret of Amazing Obtain Few Technology Points. Voidaanko me lukea tai jotainkin? One, gain one technology point, confirm. Aha, okei, okay, eli siitä saa vaan tommosen. Selvä. Thermal undershirt. Ei, näitä meillä muuta ei ole vielä. Minne se tuli? Tuonne. Hyvä, cold resist. Aha, hei, me pärjätään paremmin. Nyt nimittäin, jos mentäs tällä perus, jossa on vaan kylmäsieto ykkönen, niin yöllä tulee kylmä. Niin tämä auttaa meitä siinä. Muuten mielenkiintoinen. Näkyykö se muuten tätä? Ei kun AC ei näy tässä päällä ollenkaan, vaikka se on tullut tonne kyllä. Ja meillä on näköjään yksi statsipistekin siellä. Otetaan se stamina, se oli tavoite saada 200 ja nythän meillä se on. Hienoa. Sitten ei täällä varmaan muuta. Kivaa on kyllä tuo auringonvalo, mikä tänne tulee. Lähdetään pois. Jees. Ja nyt kun me käytiin siellä, niin sitten mitä se sanoo? Until expiration 7 minuuttia. Eli me voitais mennä vielä uudestaankin. Sitä hävisi jonkun verran aikaa. Mut sitten on 7 minuutin jälkeen, niin mitä sitten tapahtuu? Pitäisikö meidän odottaa se 7 minuuttia tässä ja katsoa, että mitä tapahtuu? Samalla vähän yrittää saada täältä... No esimerkiksi näitä voidaan täältä saada Baldium fragmentteja. Mutta odotellaan toi 7 minuuttia. Otetaan sillä välin chikipejä kiinni, kun meillä ei näistä ole vielä sitä bonusta. Lampaista oli jo. Kyllä, siitä vielä yksi. Saadaanko tonne ylös heitettyä? Ei taida osua sinne. Nyt lähdetään katsoa, ettei vaan aika mene nolli ilman, että me ollaan siinä. 5 minuuttia vielä. On meillä vielä aikaa. Tuosta voitais saada yksi. Niin me saadaan sitten se 10 chikipin bonus. Tuli. Siitä voi tulla jopa leveliä. Mitä siitä tuli? 699 expa. Nyt meillä on chikipibonus saatu. Älyttömän hyvä. Et mistä me muuten nähdään sitä? Tuolta näkee itse asiassa, että 4610 tarvitsee seuraavaa. Eli ei se ihan tuosta tullut suorilta. Nyt siinä on enää 5 sekuntia. 4, 3, 2, 1. Mitä sille tapahtuu? Häviääkö se siitä? Aha, se suoraan vaan hävisi siitä. Mut siihen jäi tämmöset ulkomuodot jäi. Okei, eli se todennäköisesti tulee sit jossain vaiheessa tähän takaisin, kyllä. Se vaan kertoo se tämmönen muoto, että tässä voi olla luola, mutta se ei tällä hetkellä ole siinä. Joskus se voi tulla siihen takaisin. Hyvä. Aamukin valkeni just sopivasti tähän. Palasin vielä katsomaan tänne, että onko täällä edelleen nämä ulkomuodot. Ja kyllähän ne näköjään on, vaikka tässä jonkun aikaa on kulunutkin. Eli tämä todellakin kertoo sen, että tässä on jokin luola, mutta se ei tällä hetkellä ole saatavilla. Kiitoksia, kun katsot minun nimeni on Satras. Tervetuloa seuraavalle videolle. Lähdetään tutkimaan eteenpäin. Ja sittenhän meillä on vielä siellä tutkittavana, miten jalostus toimii ja sitten miten se kaverien yhdistäminenkin toimii. Siellä on ihan älyttömästi kaikkea tulossa. Hei, hienoa. Ja aseita vielä. Kirjoita kommenttiin, mitä tykkäsit videosta. Kaikkiin kommentteihin vastataan. Iso kiitos jäsenille tuestanne. Ja se on, ei kun, terve tuloa!